Tämän pelin nimi on kivipeli. Suahilin kielellä sitä kutsutaan nimellä Mashuya. Peli sopii parhaiten lapsille 7 vuodesta ylöspäin. Pelaajia on vähintään 3, ylärajaa ei ole. Pelialueeksi käy mikä tahansa tasainen alusta. Pelaajilla pitää olla vähintään peukalonpään kokoinen kivi. Pelaajat muodostavat ringin ja menevät polville. Yhteisestä merkistä pelaajat siirtävät edessään olevaa kiveä vastapäivää vieressä olevan pelaajan eteen. Seuraava pelaaja siirtää aina kiven eteenpäin. Jos jonkun pelaajan eteen kerääntyy 2 kiveä tai hän käsittelee kiviä huolimattomasti, hän joutuu pois pelistä. Tässä pelissä nopeus ja tarkkuus ratkaisevat. Yksi kerrallaan pelaajat putoavat pois, kunnes jäljellä on vain 2 loppuottelijaa. Voittaja on nopein pelaaja, jolle ei siis jää yhtään kiveä.